Täällä on aika mukava ilma taas. Vähän on pilvistä, mutta tulin just töistä ja rupesin katteleen kaappeja, että onko mulla mitään ruokaa, mitä voisi tehdä. Ei oikein ollut mitään, kun ei ole tullut käytyä kaupassa. Täällä on ihan tämmönen mukava kesäilma. Nyt on tullut kesä, onko tuossa 34-35 astetta. Ja pitäisi tulla kuumempaa viikonloppuna nytte. Täällä on muuten koko ajan ollut tämmöistä kuumaa, mutta ei näin kuumaa. Ensi viikko pitäisi olla yli 34 ja se varmaan menee lähellä, no en tiedä, 35-36. Tänäänkin on kosteuden kanssa, ne sanoo, että yli 40. Siltä se tuntuu, mulla on airconditioni päällä ja autossa on airconditioni, kyllä tässä pärjää. Nyt mun pitää lähteä tosiaan kaupassa käymään hakemaan jotain syömistä. Ja joo, tämmöisellä mennään. Täällä on pitkä viikonloppu. Nyt on Canadian Day on maanantaina, ensimmäinen päivä, milloin se on. Joo, pitkä viikonloppu ja huomenna tulee homma valmiiksi. Ei tarvi sinne sitten enää mennä ennen kuin siellä on lisää sitten vähän myöhemmin syksyllä. Joo, nyt mä lähden kauppaan ja ilmastointi päälle ja ikkunat kiinni. Täällä on muuten on tosi lämmintä. Nyt se kesäkin alkoi täällä, että tähän asti se on ollut tuommoista kuivaa. Nyt se on tämmöistä kosteeta ja nyt tulee se hiostava. Joo, ei tässä mikään muu auta nyt. Mennään ilmastointiin tonne autoon ja lähdetään käymään kaupassa. Joo, tää oli virhe tulla tänne tänään. Tää on niin pisi, että mä unohdin, että on kuun loppu ja viimeinen päivä, niin kuin arkipäivä. Kaikki se, noi eläkemaksut ja kaikki semmoset palkkapäivä ja pitkä viikonloppu, kun maanantai on vapaa päivä, niin tää oli niin täynnä tuolla ihmisiä, onneksi siellä ei tarvinnut kauaa odottaa. Siinä on paljon kassoja, että on siitä hyvä kauppa, kun tää ei ole semmonen halpa kauppa. Siellä toisessa kaupassa ei ole nykyään enää mitään muuta kuin noita intialaisia, mitä täällä on paljon. Joo, se on, mä en siellä enää paljon käy. Mä käyn vaan tuossa täällä Pinous ja sitten tuossa metrossa. Ne on vähän kalliimpia, mutta laatu on parempia. Tänään mä otin äkkiä vaan, mä en edes ottanut mitään koria enkä kärryä. Mä otin vaan jauhelihaa ja spageetisaas. Pitkästä aikaa. Mä en muista milloin mä oon tehnyt spageetisaas. Bravoa. Tänään tehdään spageetisaas. Joo, täällä on kuuma. Tää autokin on niin kuuma, että mun täytyy tosiaan panna toi auto käymään ja ilmastointi päälle. Vasemmalla kädellä toimii hienosti. Onks siellä muuten... Niin, tuolta voisi muuten, pitäisiköhän ostaa tiketti tohon nää. Tuolla on tommonen nää, mikä toi on? Korvetti. 20 taalaa ne myy tikettejä. Voisi voittaa tommosen, se olisi ihan mukava. Kun on amerikkalaista laatua. Ei se mikään Mersu ole, mutta kyllähän tommosella ajelisi. Nyt tulee tosiaan niin kuuma, että mun on pakko Ja radiokin on päällä. Noin, kääsyä on, kääsyä ei tarvi ottaa. Pannaan vähän radioa pois. Niin. Joo, mä lähden nyt tekemään täällä menee enempi pilveen. Tuolla on muuten iso koira tuolla trokin sisällä. Se on ollut jossain mylläämässä. Mä lähden nyt kotiin ja rupeen tekemään spageetisaas. Paistaan jauhelihaa. Ja tänään kaikki toimii, vaikka on näin kuuma. Mä koitin jo, testasin, niin mä saan paistettua se. Mulla on semmonen wokki, siinä on hyvä paistaa. Se toimii, mä blokkasin sen kiinni ja toimi hyvin. Joo, nyt vähän rauhoittu täällä, ei niin paha liikenne tai
niin paljon ihmisiä. Joo, toi korvetti olisi hieno voittaa. Mä kyllä myysin sen pois, kun tommosella ei oikein tee mitään muuta kuin kesällä vähän ajelee, eihän sillä talvella mitään tee. Mutta siitä huolimatta. Joo, nyt täällä on tilaa vähän enempi. Huomenna voi olla enempi tota pisi. Siinä on muuten Toyotan tommonen uudempi vääni Siana, samanlainen kuin mulla oli. Näyttää olevan nelivetonen. Joo, no en mä semmoista tarvi. Mulla on tää pässinpää auto. Mikä toi on? Joo, sieltä tulee TV:stä. Tai en mä tiedä tuleeks TV:stä, kun mulla ei oo TV:tä, keipulia, mutta tota, siellä on Venäjällä ne jalkapallon MM-kisat menossa vissiin. Mitä nyt Ilta-Sanomista lukenut, eihän täällä kukaan niitä seuraa. Et. Ei se ole täällä suosittu. Eikä Amerikassa, sen Yhdysvalloissa, ei sen paremmin kukaan niistä oikeastaan välitä. Eikä ne ole mukanakaan. Ei ole USA siellä, eikä ole tota, Kanada. Niin. Ei ole kumpikaan. Niin en tiedä yhtään, että mitä siellä on menossa, muuta kuin sen, mitä lehdestä lukee tuossa aina niin kuin aamuisin. Iltasanomat tai Iltalehti, niin joo, en tiedä. Mulle ihan sama, mitä siellä pelataan. Et. No jos mun jotain pitäisi kannustaa, niin varmaan kannustasin Venäjää. En mä kyllä yhtään tiedä, miten se on pärjännyt. Onko se pärjännyt ollenkaan. Joko se on menossa jatkoon tai missä kohti ne pelaa siellä. Et. En tiedä, enkä ole yhtään kiinnostunut. Siinä tulee muuten Lincolni, taas kunnon jenkkirautaa. Trumpi sanoi, että ostakaa amerikkalaista. Trumpia pitää kuunnella. Trumpi on muuten kohta Helsingissä. Ja Putini, kaksi suurta johtajaa. Joo, kannustasin Venäjää, mutta en tiedä, kai ne netistäkin voi näkyä. En edes tiedä, jos ne näkyy täällä TV:ssä, mutta mä luulen, että kyllä varmaan joku asema niitä, urheiluasema voi niitä näyttää. Et. Joo. Nyt rupeaa vähän viileneen, kun se puhaltaa, mutta se puhaltaa suoraan tähän kameraan. Ihan jää kylmää. Et. Mulla on hiljaisella toi puhallus tuolla, ei se ole. Mutta se silti puhaltaa hyvin. Et. Joo, pitäisi saada vaan tuota venäläistä musiikkia. Niin. Sitä mun täytyy saada jostain, panna vaikka DVD:lle joku parisataa kappaletta. En mä tiedä, jos mä löydän niin paljon, mutta no kyllä mä varmaan löydän joku 100 ainakin. Joo, ei tää ruoka kyllä valmistu tällä. Tavallaan, että mä istun tässä taas ja mylisennet. Muuten, nyt kannattaa pysyä kanavalla, että mun videokanavalla, koska nyt on kohta tiedossa jotakin suurta. Tai en tiedä suurta, mutta jotakin, mitä kannattaa odottaa nyt vielä vähän hetki aikaa ja näette sitten, mitä on tulossa. Jos on tulossa, mutta mä nyt vähän tässä etukäteen ilmoitan. Mikään ei ole vielä varmaa, mutta jos käy silleen, niin sitten saadaan vähän hyvää videota. Joo, nyt mä lähden tosiaan tekemään tota. Tää auto on jäähtynyt, nyt mä voin ajaa tällä. Kuumalla autollahan ei voi ajaa. Et. Se on kielletty. Joo, mitähän täällä on 35 varmaan. No en mä usko, että tää 35 on, mutta joku 33-2 ehkä. Kosteuden kanssa on kyllä paljon kuumempi. Joo, lähdetään syömään. Tekee ruokaa. Paka!